täällä jälleen ollaan pronssikokoelmien parissa, kuinka mahtavaa. Mikäs tässä ollessa? Brandon Wheat Kings lähtee täältä heti ensimmäisenä. Arvatkaas kuka lainas kokoelma. Joo, se siitä eteenpäin. Okei. Brandonin kokoelma täällä 25 korttia yhteensä. Täällä on joku ekstra pelipaita, niin se oli tää hyperhieno. No ei niin, no on se kyllä aika. Okei, tämmöstä joukkuetietoa taas vaihteeksi, mulla oli aina tää kultapaita täällä. 4 rarea pelaajaa, joku nimihirviö. Okei, ei mihinkään. Ryan Bullock ja joku Green ja Eric Roy varmaan, koska se on... Eikö siinä ole heittomerkki jossain? Siinä on, ei tässä enää heittomerkkiä, mutta... Eric Roy varmaankin. Mitäs muuta? Avery Lukki on prospekti. Oikeesti näyttääks tuolla? Tossa on jotain... Onks tässä kuvassa jotain hämminkin? Onks tota lita... Onks toi kuva littaantunut jotenkin? Ryan Pelonikin on hullu prospekti. Kato toinen nimihirviö tässä. Sitten tää Richard Bukarst, latvialaiset tuli hut live jossain. Että sillä viisi. Niin se kokoelma yhteisintä, se laskin olevan 6,5 tonnia peräti tälle BHL-kokoelmalle. Tää nimihirviö alinarvo 650 nähtävästi. Okei. Kiintoisa Brandon Wheat Kingsin kokoelma siinä niin. Ja jatketaan tästä näin. 3 pronssipalkintopakettiin! Eetu Laurikainen, no perhana. Katos. Pau Horvat, aha, mitä heille? 11 tonnia, mikä? 11 tonnia? Sale. Akadin patusti logo. Eetu Laurikainen. Bow Horvatti, oho. Maalivahti plus 2 kaikki. Joo, Horvatti. Tämä on Laurikainen pituus. Oi, hei. Okei. Okay. Kiva juttu, Laurikainen. Maxwell. Joku Maxwell. Vaan 6-2, oho. No tällä on ainakin hinta. Skapsi. Minkä takia? 1-9-1 vaan, häh? Skapski. Niagara logo on näköjään. Kenttä pelaa plus 2 kaikki. Jotta näin, onks täällä jotain vähän liikaa pikamyytävää. Joo, kyllä munkin mielestä. Otetaan kato, kun... Oho, vähän lakas. Otetaan vähän nää äijät tästä näin kokoelmaan. On se iso se kokoelma kyllä. Kattokaa, otetaan... Ottakaa kulutuskortit pois, niin se on yli tonni. Mutta mulla on kyllä sen verran vielä noita... Tradeable pelaaja 29 kappaletta ja vaihtopakka siihen päälle, et ei se vieläkään ole lähelläkään sitä tonnia sittenkään. Okei, mutta katsotaan mikä se vikapaketti nyt tästä kokoelmasta tois sitten. Hopeaa, Lino Marchini, 9 treininkiä voisi kokeilla, täällä on valmiiksi 80 kaikki hyökkäystä. Madison Bowie, oho, viimeisen myynti 50. Joo, 50, okei. Madison Bowie. Ei paha. Ja Barryn logo. Jotta näin. Tehdään vaan näin. Ja siinä menee Bowie ja Marchini. Ei paha ollenkaan. Tästä varmaan sitten eteenpäin. Elikäs nyt selkeni tämän videon konsepti. Barry Colts ja Solstemeri Greyhounds siis tuon Brandon Wheat Kingsin lisäksi tässä pronssikokoelmapalkintopakettivideossa. Joten hypätään tästä näin tähän Barryä ja sitten tää nyt silleen on, että magneetti iski jälleen täältä näin ja pokkasi jälleen vähän lisää mun rahoja tililleensä näillä lainauksilla ja sillä, että saa ihan hullusti kredittiä tänne tubeen videoihin ihan kunnolla. Mutta joka tapauksessa Barry Colts, 25 korttia, harvinaisia pelaajia, yllättävänkin paljon, yhteensä 7 kappaletta täällä. Täällä nyt joku kyllä vähän pilailee ainakin tän Blackwoodin hinnalla 8450 alinarvo en usko, mutta ehkä mä Ekbalin hinnan kuitenkin uskon. Tää on teille muualtakin tuttu 9 tonnia alinarvo. Sitten nää joukkueet ei ole mitään, mutta joka tapauksessa tässä on nää yhteensä 7 harvinaista pelaajat. On tää Barry varmaan hyvä jengi tai hyviä pelaajia, kun näitä on kerta näin paljon täällä. Mut sitten nää muut, niin
mä nyt tiedän, ei nää nyt oo kauhean. Mut siis nää ihan siis normit, siis alinarvon perusteella, niin tää ois 23 tonnia tää kokoelma, ja minähän en siihen usko. Sit voi saman tien ottaa se Blackwoodi pois 15 tonnia, mut silti aika kallis, koska Ekblad. Ekblad on vaan aika kyllä. Mutta joka tapauksessa niin Barry Colts varmaan siinä niin. Ja sitten mennään eteenpäin. Trainer Andrew, 70, tasan tonnittu, tää on kyllä aika heikko. Okei, Halifax Valdor logo, kenttäpelaaja plus 2 kaikki. Kyllä tää on tämmönen peruspaketti. Ei onneksi mitään pikamyytävää, hyvä sinällänsä. Murray, tää on Solstheimerista, aika yllättävää. Spencer Watson, myöskin täältä Kingstonista nähtävästi. Aika kato, kun palkka on heikko, mutta 6-5 sinne kuitenkin merkitty. Maalivat plus 2 kaikki. Kyllä tässä jotain pikamyytäväkin löytyy, mutta sentään kaksi uutta kokoelmapelaajaa tuli sitten täältä näin. Kultaa näkyy, Sean Manahan. No, kyllä se nyt on jo. Max Domi, jälleen pikamyynti. Ei tää oo kivaa. Tää on 7-4 niinku normina, mut silti tää on pistetty 70. Katsotaan, annettiin vähän niinku suorastaan niinku keppiä Domille, että tästä hyvästä. Ei oo niin hyvä nähtävästi, paitsi että se on. Okei. Mitäs muuta? Pikamyytävää varmaan vähän vammoja sieltä, mutta joka tapauksessa tuli kulta pelaaja. Ei yhtään huono. Solstheimerin Greyhoundsilla päätetään tämä tästä näin. Lainaaja oli sama, niin sitä ei tarvitse käydä läpi nyt tällä kertaa. 4 plus 2, 1, 25 korttia jälleen kerran. Tällä kertaa kuitenkin se ekstra paita siellä. Se on tämä kultapaita tässä. Mikä on plus 0 tässä. Nämä bronssipaitoja myöskin. Ei nää paljon kato eroa nää keskenään, mutta joka tapauksessa 4 joukkuetietoa. Harvinaisia bronssikortteja on jonkin verran. Yhteensä 5. Tolchinski. Ja sitten myöskin nämä tunnettu, vähän enemmän tunnettu, McCann myös aika korkea varaus, mutta Darnell Nurse'han on se kunnon ajaja tässä, kuten näkyy syystäkin. 5-3-5-0 alin arvo. Tämän kokoelman iso syömähammas. On se arvo nyt ehkä vähän vähemmän kuin toi nykyään. Mä laskin tästä tämän kokoelman yhteishinnaksi 11 500. Ja se voi ehkä pyörittää alaspäin siihen 11 Nurse'n takia tai suunnilleen näin ollen, mutta kun Nurse'n lisäksi niin ei täällä muuten oo. Ja kuten huomaatte, niin tää on vähän kummallinen kokoelma, koska täällä on tää Watlingin kuvahan on sama kuin Robbie Fabrilla viime vuonna. Sitä ei päivitetty. Tai sitten on väärä kuva niinku esimerkiksi. Onhan näitä esimerkkejä. Sitten tässä on tää Miller. Onks tää oikeastaan Millerin kuva? Tää näyttää aika vahvasti sillä Schumacherilta, siis ruotsalaiselta. Mut onhan näitä. Niin sit täällä oli tää ainoa norjalainen bronssikortti. Jörgen Carterudi täällä. Ja tää Utista löytyy. Joka tapauksessa tää varmaan Solstheimerin näin pintapuolin päälti päin niin sanotusti. Ja tän maalivahdin pituus on 191. Okei, päätetään paketteihin. Kultaa. Niin. Mitäs tää nyt on? Mitäs? Hei. Hei, nyt kyllä. Nyt kyllä, siis. siis 8 tämmösiä tulee bronssipaketit. Okei, okay. Sit jos nyt tulee niinku 90, niin se on sit jo ihme, koska näköjään 89 ja pystyy tulemaan sieltä 162. Periaatteessa menis tohon parhaimpien ilmaispakettipelaajien joukkueeseen. Ei paha. Okei, okay, hullu Charles Hudon siitä niin siellä ahalla pistepörssissä hulluja tehoja. Ja sitten yksi pikamyyntipaita, Charlotten logo. Otetaan vähän maalivahti boosteja, mutta nyt oli kyllä sen verta mielenkiintoinen Niklas Grunwald bronssi palkintopaketista. Joo. Nyt tulee Athanasion pikamyynti.
Ja tämmönen Andersoni lisää täältä Londonista näitä Rare-pelaa. Niitä on aika paljon siellä Londonissa. No ei se kyllä ole yllättävää. Täältä tulee taas pari vammaa. Saatiin kuitenkin yksi kokoelma pelaaja lisää siitä. Ei yhtään huono taaskaan. Atanasio kyllä lähtee. Sitten on vikapaketti edessä. Vikapaketti. Opeta näkyy. Ben Iger, no tää nyt on joo. Hullu tuuri. Ei tää nyt mihinkään hullu 90 päättynyt. Joku kuin Niklas Grunwall, hei haloo. Niklas Grunwall näistä. Smitti, yksi niistä monista. Tätä ei oo. Ei ois kokoelmassa. Ei paha. Vois vaihtaa joskus paitaa. Vois ihan huviksi. Miksi ei? Silloin kun tää video tulee ulos, niin siitä on kauheasti väliä. Ei kai nyt sentää. Kauhea moraalinen ongelma. Maalivahti boostaa ja jalkavammaa saa lähtee. Mehän päätetään tää episodi taas tähän. Joku Niklas Grunwall, hei! Ei yhtään huono, ei huonoa. Okei. Okay. Tulihan näistäkin jotain ihan sama. Kokoelma näyttää jo 1078, kyllä se nyt on legitisti jo pikkuhiljaa sen verran, vai onko? Ei oo kyllä vieläkään. Ei oo. Okei. Okay. Katotaas. Siinä vaiheessa kun on 1000 semmoista joukkuetietoa tai mitä tahansa muuta kuin kulutuskortteja ja semmosia pelaajia, mitä voi myydä. Niin sit kun se menee tonni yli, niin sit on kiva. Sit on tosi kiva. Kyllä se tulee mennessä yli. Puhunut tästä siitä jo ihan kauan. Benikerin kanssa edellisen kerran tuli Connor McDavid. No ei toi Grunwallikaan ollut paha. Okei. Okay. Näkemiin jälleen kerran yhden bronssikokoelman palkintopaketti videon ohesta. Ja se siitä.